Vapaudenkadun ja Heikinkadun risteys on yksi Jyväskylän vaarallisimmista. Siitä saatiin ikävä muistutus syyskuussa, kun 29-vuotias koiraa ulkoiluttamassa ollut nainen jäi bussin alle ja myöhemmin menehtyi saamiinsa vammoihin. Siirtoajossa ollut linja-auto ajoi päin punaisia. Komissaario Terho Korhonen Jyväskylän poliisista kertoo, että risteyksen turvallisuuteen vaikuttaa lähtökohtaisesti liikenteen määrä ja liikennevalojen toimivuus. Vapaudenkadun ja Heikinkadun risteys on vilkkaasti liikennöity etenkin ruuhka-aikoina, mutta myös niiden ulkopuolella. Komissaario Korhonen huomauttaa, että yleensä onnettomuuden tapahtumiseen ovat vaikuttaneet kummatkin osapuolet toiminnallaan. Pyöräilijä ajaa risteykseen sellaisella nopeudella, ettei autoilija ehdi reagoida tilanteeseen. Vastaavasti autoilija ajaa risteykseen niin myöhään, että valo on ehtinyt vaihtua punaiseksi. Onnettomuuksien välttämiseksi tarvitaan kaikilta liikenteen käyttäjiltä tarkkaavaisuutta ja varovaisuutta.